monesti kuollut. Se on todella tunnettu. Joo. Siis sanotaan nimeltä olen kuullut, vaikka en ole hankalainen nimi. Olen kuullut semmoista. Nää olikin. Vastaa hyvin paljon tätä. Eikö toiset ole valkoiset? Tai siis vihreät? Niin, no joo, tulee kyllä. Ei, kun tästä nyt laitat tänne. Pidät siitä kiinni. Tästä? Siitä. Tästä. Noin. Tuo vanha kirurgi osaa tämän homman kyllä. Ei sinne mennä. Tulee ne palat, niin siinä on toi naru. Saa vielä hyvä mausu. No niin. Nyt rupeat sitten pikkaamaan. Anki on nyt niin sanottu pikku midine. Tähän lähemmät on työt. Niitä kahden kadun kulmassa. Niin, eteenpäin sitten lähtee. No ei, jos sä menet niin. On eteläinen ja pohjoinen. No, katsotaan, kengät palaa. Jos sattuu, joutuu veden varaan. Niin, Kelluu paremmin. Keskikohdalla jo niin väliin, vaikka laahaa pohjaan. Vai nenä ja varpa? Kato, sekin ottais lumpannut tommosen kameraan. Tuulla vaan mies on tuulla. Ei, mä meinaan kasvaa vielä. Onko sun vilmiä? Ei, mutta se ottaa sen verran pois, että puolta taskin vaan. Se mahtuu siihen. Se voi olla. Toi on Leena Soinen kiva. Mä voin... Erilaisia vai? Ai Mutta toi on hyvä. Se on ihan hyvä. Siis nopeampi vaihtoehto ilman leijonasalmia. Sanotaan, että se on vuorokausi iso. Kuulemma menee hammaskin Coca-Colassa 24 tuntia. Joo, joo, sama. Hanna ei sano mitä. Koitetaan hauduttaa tuo liha tuo sen verran pehmeämmäksi. Pystytään syömään ikenilmiä. Hyvä fighting korvike. Tollanenhan meidän piti hankkia. Haukkuu. Ei kukaan. Käydä eikä mitään. Ja missä teidän koiran juttu nyt sit kuitenkin? Sä jätit lasit kotiin, hei. En mä tarvitse mitään lasia. Oho, se parani koko aika. 17, Nyt Erik esittää, miten meidän operatiivinen pläni tehdään. Koska te pistätte Pekka plänit uusista? Ei kun Erik näyttää, että näin tää pläni tehdään. Joo. 4 taulua sen. Toi yksi kun ei mennyt tauluun, se on kilpailijoiden harhaus. 9, No niin, nyt otetaan ryyppyt. Hei, ota sit paljon käsitse rekkuun, niin kaikki. Onko joutunut kuoppaan haudatuksi tässä? Jatkamaan. Älä huuda laula. Lauletaan muut mukana. Me ei ainoa laulu, että lauletaan, että huomenna mennään korkeasta. Minä olen harvinaisen kaunis mies. Meidän tunnuslaulu. Tytöt ei ole täysin samaa mieltä.
Siltä ei oo kysy. Joo, nyt ei kysy. Toisia päivänä. Risti tuu pois niin, että saadaan kuvat. Ei nesteet pääse karkuun. Ei Ossi vielä ole tarpeeksi käynyt. Viime vuonna se otti sen käsistä. Se pienempi pala, hei. Hei, sieltä tuli kaslevikin. Ei tullut kasvarit lähelle. Tossa on lava. Missä se on rukkas? Etkä sä sitä rukkasia saa. Täytyyhän mun tehdä haaste. Ossi rupee lällään, se ottaa rukkaset tänä vuonna. Joo, ja tuoreet. Ja ohkaset. No, kuka paksulla rukkana taas sormisin. Itse asiassa olen sitä mieltä, että vielä toi Ritsin Nevadaan tuolta Ourasta. Herra Jumala! Tässä on niskaa ja satulaa. Tässä on se, mitä syötetään rupusakille, eli riisiä ja naurista. Ja tässä on haaste. Kiitos Ossi. Se olikin näköjään jo kaikki. Tässä saamme lapaa. Edestä vai takaa? Ensin edestä, perkele kun se kuumaa saatana, ja sitten takaa. Tässä ei ole sit sitä mun hyvää. Tää on köyhä. Ossi, tässä vaiheessa pitää sanoa köyhät kyykky. Köyhät köyhät. Elikkä ne, joilla on makuaisti tallella, niin ne ei syö sitä mun hyvää. Meinaan. Olen sitä mieltä. Kyllä ne nyt kyyt panettelee. Kyllä ne nyt koettelee mua selvästi. Kuka on firman paras tämmönen etuteltan pystyttäjä täällä näihin vaunuihin? Joo. Kuka pystyy? Joo, huudettiin, että tarvitaan yksi pystyttäjä, ja tyhmäni Heikki tuli. Tää haisee liian hyvälle, ei tässä kauan jaksaa odottaa. Nyt paperi noin hyvä. Joo. Hyvä se on. Joo. Kujonut pitää kalaa katsoa. On tottunut kalaa olla. Katsotaan. Joo. Mitä? Et sä nyt saanutko kalaa? Tää on tarpeeksi ylhäälle, ettei jalka osu maahan. Me etueteen. Minkä takia ei voi viedä autoa? Eikö ne ihana olla rinsessä? Sanoisin, että aika kustannusta. Ei oo kengästä jalassa. Eikä ole enää. Tää on. Ai anteeksi. Jonna, mes katso. Tuokko täti tulee. Mes katso tuokko. Näet sä, että se onnistuu. Ossi. Kurkka. On kyllä. Repe. Mulla on lippa vinossa. Mähän sanoin, että tää sunnuntai Hesari on huono ratkaisu. Keskiviikon Hesari on kaikkien paras näyttö. Roskakokka. Eikö? Se on just oikeassa paikassa se Hesari, että se ei oo siinä ihan kiinni. Joo, tällä kyllä. On tää ainakin Missä oli? Tuli Niin, jotka tossa. tossa On äiti laittanut ystä kyllä. pieni muskassa ja pieni muutama. sitten Tuli vähän kristipaksu. Pirkko tänne, niin saat hyvää kuvaa. Älä kumminkaan ota enempää. Tämän sisältö on valkosipulaa, suolaa ja pippuria. Tai Hesari, tämä joo. Mulla on siinä ympäriinsä. Lue vaan. Strokaa. Siirrä sello. Onko selloa missään? Ei oo kelloa. Nämä vaan ne kaikki auki, kun on puukko kädessä.
teen tämmösen perätila-avauksen. Jos se kuuluu. En mä kysynyt, onko se kuumaa, mä kysyn, onko se hyvä. Hyvä. Mun on pakko ottaa hyvä. Enää tässä on sitten satulaa ja kaulaa. Ja täällä sitä lientä tuli peukaloon. No repehanskat, ei sillä ole niin väliä. Niin, mutta mä joudun imeen repehanskoja. Onko Sari hyvä? Se on hyvä. No hyvä. Sitten on hyvä. Sen välin ja alle. Ja muistakaa tää. Sen vaakkaan. Niin. Tulepa hetki tänne, minä näen, voi mitä tehdä. Siinä on purjoa ja lappaa ja lanttua, riisiä. Sitten tosta saat. Kanan, kiitos. Ja sitten niin kumpaa sä haluat, hyvää vai helvetin hyvää? Helvetit. No perkele. Oot aika rohkea mies näköinen. Noin. Tuossa oli sitä ossisoosia mukana. Kyllä. Tää tulee runsaasti vielä päälle. Täältä tulee vielä. Joo. Kyllä mulla on niin suuri nälkä. Kiitos, nyt rupee riittää. Sitten pannaan vaan kerran. Kiitoksia. No, ja sitten seuraava tekee samalla tavalla. On mukana tämmöisen doping-pönikä, jossa lukee Vinho Tinto Produced for Rosvopaistit Team. Tää oli Abson terkku. Ja näissä laseissa on näitä Abson terkkuja. Vaan hyvä. Eiköhän jokainen osaa sittenkin ottaa sitä. Siihen ensimmäisen. Tää on lammas. Minä olen se myynyt aikoinaan firmalle. On vai? Sehän toi pingistä, joo. Niemisen Osmisen. Homo. Mitä homolle? Se oli silloin vuosi sitten, kun oli sen leikkauksen käynyt, niin silloin oli vähän Kato nyt teidän paritalon pihalle, teette semmoisen kuopan. Virallisesti kutsuttu tähän tilaisuuteen, niin haluaisin todella kiittää vilpittömästi tästä. Mutta ennen sitä, koska tuli tästä lampaasta semmoinen juttu mieleen, ehkä te olette kuulleet, mutta semmoisen jutun Australiasta, joka lähtee lammasfarmarista. Ja tämä on hiukan rasistinen, tai ei rasistinen, vaan voisiko sanoa naisia vastaan, mutta ei pahassa mielessä. Että toivon, että te kestätte tämän jutun. Kysymys on semmoista lammasfarmarista, joka asui ihan tämmöisen erämaan liepeillä Australiassa. Ja siinä oli käynyt niin, että kun poika syntyi, niin äiti oli kuollut siinä synnytyksessä. Ja tämä poika ja vanha isä oli elänyt ja hoitanut tätä farmia, lammasfarmia hyvin pitkään. Ja sitten kun poika oli siinä 20 korvilla, niin isä sanoi, että kyllä sinulle pitää nyt hankkia vaimo. Että mennään markkinoille hankkimaan vaimo. Ja sitten isä ja poika meni ja hankittiin vaimo ja haettiin, oikein nättikin vaimo saatiin ja tuotiin lammasfarmille kotiin. Ja sitten isä sanoi, että nyt kun sinä olet saanut vaimo, niin minä lähden laitumille ja olen jonkun verran, ehkä 3-4 päivää poissa, että voit pitää tämmöistä kuheruskuukautta tai kuheruspäiviä oikeastaan. Ja isä tuli kotiin sitten vajaan viikon päästä ja poika oli yksin siellä ja ei ollut moksiskaan. Ja isä kysyi, että no että missä vaimo on? Poika vastasi, että sattupa huono tuuri, että katkaisi jalkansa heti ensimmäisenä päivänä joudun lopettamaan. Hyvät ystävät, minä haluaisin kovasti kiittää vieraanvaraisuudesta ennen kaikkea isäntiä siitä, että he ovat tämmöisesti sanoa, että 2,5 minuuttia on enää niin kuin tämä delta siihen täydellisyyteen tai hyvään tai voisi sanoa. Kato, kun mä oon ollut